Terve kaikille. Me ollaan parissa videossa jo käsitelty näyttelijöiden outoja kuoleman tapauksia. Aiheena on ollut Brandon Lee ja Oliver Reed. Jos et ole vielä nähnyt noita videoita, niin käy tsekkaamassa. Ja laita kanava tilaukseen, niin näet vastaavat tulevatkin videot. Tässä videossa käsitellään 5 lyhyempää tarinaa oudoista, erikoisista ja traagisista näyttelijäkuolemista. Tervetuloa mukaan. Numero 1. Jack Nance. Jack Nance muistetaan erityisesti David Lynchin luottonäyttelijänä. Esim. Leffoista Eraserhead, Blue Velvet, Wild at Heart ja Lost Highway, sekä ikonisesta Pete Martellin roolista Twin Peaksissa. Nancen kohtaloksi koitui ilmeisesti katutappelu kotinsa lähellä sijaitsevan Donitsi-kahvilan edustalla, joulukuussa 1996. 53-vuotias näyttelijä oli ollut liikkeellä aikaisin aamulla ja ajautunut sanaharkkaan 2 nuoremman miehen kanssa, saaden lopulta nyrkistä naamaansa. David Lynch on todennut tapauksesta, että vaikka Nance ei ollut mikään tappelija tai fyysisesti hyvää kuntoinen, hän saattoi toisinaan käyttäytyä töykeästi ja provosoida ihmisiä. Myöhemmin samana päivänä näyttelijä ilmaantui sitten silmä mustana ravintolaan syömään ystäviensä kanssa. Hän totesi kyselijöille, että oli soittanut suutaan ja taisi saada ihan ansionsa mukaan. Illan päätteeksi Nance poistui kotiinsa nukkumaan. Seuraavana päivänä hänet sitten löydettiin kuolleena asuntonsa kylpyhuoneen lattialta. Kuolinsyytutkijan mukaan menehtymisen aiheutti kallon sisäinen verenvuoto, mikä täsmäsi miehen kertomukseen edellisen päivän tappelusta. Tapausta alettiin tutkia murhana. Lopulta kävi kuitenkin niin, että tämä kuolema jäi selvittämättä, koska syyllisiä tai edes silminnäkijöitä ei löytynyt. On jopa arveltu, että mitään hyökkäystä ei olisi tapahtunut. Koska Nancen veressä oli kuolinhetkellä alkoholia, on pidetty mahdollisena, että mies olisi vaan kaatunut humalapäissään, lyönyt päänsä ja sepittänyt tarinan tappelusta. Tapaus jääkin luultavasti ikuiseksi mysteeriksi. Numero 2. Sirkka Sari. Kotimaista elokuvahistoriaa tällä traagisella listalla edustaa Sirkka Sari, joka teki vajaan vuoden mittaisen uran filmitähtenä 30-luvulla. Nuoren näyttelijän nousu katkesi yhtä nopeasti kuin oli alkanutkin, järkyttävään onnettomuuteen erään illanvieton aikana. Sari bongattiin näyttelijäksi kaupan kassalta ja ura alkoi vuonna 1938 suoraan pääroolista elokuvassa Niskavuoren naiset. Vastanäyttelijänä oli suomalaisen elokuvan supertähti Tauno Palo. Elokuvan myötä vain 18-vuotias näyttelijä nousi nopeasti seuratuksi julkisuuden henkilöksi, joka pukeutui muodikkaasti ja liikkui Helsingin seurapiireissä. Vuonna 1939 Sari ehti tehdä 2 pääroolia, joista ensin valmistui 1600-luvulle sijoittuva romanttinen komedia Sysmäläinen. Jälkimmäinen elokuva Rikas tyttö jouduttiin viimeistelemään päätähden kuoleman jälkeen. Tuota viimeiseksi jäänyttä leffaa kuvattiin siis kesällä 1939. Heinäkuun lopussa Sirkka Sari oli viettämässä seurueensa kanssa vapaa-iltaa Hämeenlinnassa hotelli Aulangolla. Illan aikana syötiin, juotiin ja tanssittiin hilpeissä merkeissä. Jossain vaiheessa puolen yön tienoilla Sirkka Sari sitten lähti käymään miespuolisen seuralaisen kanssa hotellin näköalatasanteella. Onnettomuus tapahtui hyvin nopeasti katolle pääsyn jälkeen. Sari halusi päästä vielä korkeammalle ja kiipesi tikkaita korokkeelle, jota hän luuli näköalapaikaksi. Seuralainen havaitsi virheen liian myöhään. Kyseessä ei nimittäin ollut koroke, vaan hotellin savupiippu. Kului vain muutama sekunti ja 19-vuotias Sirkka Sari oli pudonnut alas. Hotellin henkilökunta hälytettiin nopeasti apuun ja ihmiset ryntäsi paniikissa pannuhuoneeseen. Nuori näyttelijätär löytyi kuolleena tuhkanpoistouunista. Mitään ei ollut tehtävissä, koska pudotus oli ollut peräti 30 metriä. Kuoleman jälkeen ehdittiin julkisuudessa myös spekuloida, että miespuolinen seuralainen olisi työntänyt näyttelijän tuohon piippuun, tai että kyseessä olisi ollut itsemurha. Näille väitteille ei kuitenkaan ole löytynyt uskottavaa näyttöä.
Tämä tapaus oli oman aikansa sensaatiouutinen, josta kirjoitettiin jopa amerikkalaisissa lehdissä. Se on saavuttanut merkittävän aseman osana suomalaista filmitähtiä julkismytologiaa. Onnettomuutta on puitu lehdissä ja kirjoissa moneen kertaan ja eri näkökulmista myös myöhempinä vuosikymmeninä. Numero 3. John Erik Hexum. John Erik Hexum oli 80-luvulla nuori nouseva tähti, jolla oli kaikki ulkoiset edellytykset suureen menestykseen viihdemaailmassa. Tämä norjalaisten vanhempien poika oli viimeisen päälle raamikas ja bodattu, pohjoismaisen komea ja viikinkimäinen ilmestys. Ura jäi kuitenkin lopulta vain muutaman TV- ja leffaroolin mittaiseksi, äärimmäisen typerän itse aiheutetun tapaturman seurauksena. Vuonna 1984 Hexum alkoi työstämään uutta TV-sarjaa nimeltä Cover Up, jota on esitetty myös Suomessa nimellä Peitetarina. Roolihahmona oli CIA-agentti, joka työskenteli peitetehtävissä miesmallina. Käytännössä rooli oli siis kuin tehty Hexumin kaltaiselle lihaksikkaalle komistukselle. Sarja oli edennyt 7. jaksoon saakka, kun kuvauksissa Hexumille annettiin kouraan revolveri ja kasa paukkupatruunoita. No, kuvauspäivä sujui hieman nihkeästi, aikataulu venyi ja näyttelijä alkoi tylsistymään. Hän alkoi odotellessaan pelleilemään aseen kanssa ja leikkimään venäläistä rulettia hauskuuttaakseen muuta kuvausporukkaa. Hexum ajatteli paukkupatruunoiden olevan vaarattomia, laittoi revolverin ohimolleen ja paino liipasinta. Paukkupatruunat ei kuitenkaan ole täysin vaarattomia, kun ne ammutaan lähietäisyydeltä. Ensinnäkin patruunassa tapahtuu ihan oikea räjähdys, joka aiheuttaa paineaallon piipusta. Ja vaikka sieltä piipusta ei lennä luotia, sieltä tulee ulos paperinen tai muovinen tulppa, jonka tarkoitus siis on tukkia patruunan pää ja pitää ruuti paikoillaan. Koska kyseessä on olemattoman kevyt osa, se lento hidastuu nopeasti eikä se normaali etäisyydeltä ole mitenkään vaarallinen. Hexum kuitenkin painoton piipun aivan kiinni kallonsa, vielä erityisen heikkoon kohtaan eli ohimoon. Iskun voima riitti aiheuttamaan kallon murtuman ja pään sisäisen verenvuodon. Hexum vietiin sairaalaan, jossa hänelle tehtiin pitkä leikkaus, mutta 6 päivän kuluttua näyttelijä todettiin aivokuolleeksi. Cover Up-sarjaa jatkettiin myöhemmin korvaavalla hahmolla, ja jakson yhteydessä esitettiin muistokirjoitus kuolleelle John Erik Hexumille. Numero 4. John Wayne. Lännen elokuvien ikoni ja miesten mies John Wayne kuoli vuonna 1979 sairaalassa vatsasyöpään. Hän oli kuollessaan 72-vuotias. Mikä tässä kuolemassa sitten oli outoa tai erikoista? Tämä neloskohta on kyseenalaisin ja epäselvin tällä listalla. Valitsin John Waynein kuitenkin mukaan, koska hänen kuolemansa liittyy vahva teoria, joka on myös laajemmassa skaalassa hyvin mielenkiintoinen. Vuonna 1956 ilmestyi leffa, jonka nimeä mun ei kannattaisi yrittää lausua, mutta The Conqueror, jossa John Wayne näytteli Tsingis Khania. Ja kyllä, kuulitte ihan oikein. Eli maailman periamerikkalaisin mies näytteli mongolialaista valloittajaa historiallisessa elokuvassa. Tämä ei kuitenkaan ollut edes suurin vääryys, mikä liittyi tuohon elokuvatuotantoon. Leffa nimittäin kuvattiin Yhdysvaltojen Utahissa lähellä ydinaseiden testauspaikkaa. Tuotantotiimi vietti alueella useita viikkoja. Heille vakuuteltiin, että säteilytilanne oli ihan turvallinen, mutta jälkeenpäin tarkastellen tilanne tuskin oli näin positiivinen. Elokuvan työryhmästä lähes puolet nimittäin sairastui syöpään seuraavan 25 vuoden aikana. Näistä lähes 50 ihmistä kuoli, mukaan lukien elokuvan ohjaaja sekä John Wayne, joka sai ensin keuhkosyövän ja sitten kuolemaksi koituneen vatsasyövän. Wayne itse arveli, että syövät olisi johtunut tupakoinnista, eikä varmaan yhteyttä säteilyn ja kuolemien välillä tietenkään pystytä todistamaan. Sairastuneiden osuus tuosta kuvausporukasta oli asiantuntijoiden mukaan kuitenkin paljon suurempi kuin mikä voitaisiin selittää normaaleilla syöpätilastoilla. Tuotantoon liittyy vielä sellainen synkän ironinen yksityiskohta, että kun osa leffasta kuvattiin studiossa Hollywoodissa, niin luulisi, että se olisi sentään ollut turvallinen työskentelyympäristö.
No, olisi se varmasti ollutkin, ellei elokuvan tuottaja olisi roudannut paikalle 60 tonnia maa-ainesta tuolta saastuneelta alueelta. Syynä tähän oli se, että hiekan piti näyttää samalta joka kohtauksessa. Elokuvan kamalia päätöksiä ei valitettavasti voi oikeuttaa edes suuren taiteen tekemisellä. Leffaa nimittäin pidetään surkeana epäonnistumisena ja yhtenä kaikkien aikojen huonoimmista. Numero 5. Weak Morrow. Weak Morrow ei nimenä välttämättä sano mitään useimmille nykykatsojille, mutta ennen traagista kuolemaansa hän ehti tehdä useamman vuosikymmenen mittaisen uran sekä television että elokuvien parissa. Morrow esiintyi TV:n puolella esim. Sarjoissa Bonanza, Charlien enkelit, Mission Impossible ja Magnum P.I. Valkokankaalla hänet nähtiin Elviksen kanssa elokuvassa King Creole ja myöhemmin monissa italialaisissa kulttielokuvissa. Moron tytär Jennifer Jason Leigh nousi myöhemmin isänsä suuremmaksi tähdeksi ja hänet tunnetaan esim. Leffoista Hateful Eight ja The Machinist. Morrow kohtasi kammottavan loppunsa vuonna 82 episodielokuvan Twilight Zone The Movie kuvauksissa. Kyseessä oli John Landisin ohjaama Vietnamin sotaan sijoittuva yöllinen kohtaus, jossa Morrown hahmo yrittää paeta kahden lapsen kanssa helikopteria. Kohtauksessa käytettiin myös pyrotekniikkaa, jonka suhteen koordinaatio petti. Tuo räjähdyspanos laukesi helikopterin ollessa liian lähellä. Pyrstöroottori irtosi ja helikopteri putosi hallitsemattomasti Morrown ja lapsinäyttelijöiden päälle. Onnettomuudesta teki vieläkin makaberimman se yksityiskohta, että helikopterin roottori leikkasi pudotessaan näyttelijän pään irti. Kaikki kolme kuolivat välittömästi. Kohtauksen ohjaaja John Landis tunnetaan myös esim. Elokuvista Blues Brothers ja American Werewolf in London sekä Michael Jacksonin Thriller-musiikkivideosta. Landis joutui kohtaamaan pitkät oikeudenkäynnit tapaukseen liittyen. Tuotannosta ilmeni selkeitä turvallisuuspuutteita, esim. Lapsinäyttelijöihin liittyvien sääntöjen kiertämistä. Landis kuitenkin lopulta vapautettiin syytteistä. Tapauksella oli merkittävä vaikutus elokuva-alan työturvallisuuden kehittymiseen. Kiitti taas kun kuuntelitte. Jos haluatte lisää tällaisia videoita, niin pistäkää kanava seurantaan, tykätkää, kommentoikaa ja palataan aiheeseen. Moi!